Tässäkin joo, niin paljon ihmisiä. Running. Sekaisin on kivoja, on niin... On useimmiten on hirveän älykkäitä. Joo, on semmoiset jalostetut. Joo. Mokkaviet ja muut, mitkä tulee sitten liiallisen jalostuksen. Totta. Tuossa on Myllykäs siinä Omissa asuu. Mä en tiedä, yksi kaveri, joka asuu siinä, sanoo, että on semmoinen nuori kundi ja Kimma. Ne on aina 2 ison koiran kanssa. Sitä toista mä en tiedä mikä se on, toinen on Rottweileri. Mä oon aina ihan sekaisin niiden kanssa. Välillä ne karkaa niiltä. Mä olin kerran lenkillä, niin mä vielä katsoin, että oli siinä kävelytin ja mä ajattelin, että onko se fiksua nyt juosta tästä vai pitäisikö mun kiertää, että mä ajattelin, että paskat. Hei, ottakaa lisää. Niin pääsi se Rottweileri karkuun. Oli kiva tunne, kun se juoksi ihan suoraan mua päin. Sitten mä pysähdyin, se tuli, se tarttui tosta handusta kiinni, mutta se ei purru, se piti siitä vaan kiinni. Sitten se vähän aikaa piti kiinni, sitten se häipyi siitä, juoksi niiden luo. Mä vähän aikaa katselin, sit niitä pääsi se toinen koira karkuun. Mä ajattelin, että ehkä mä sittenkin kierrän ton korttelin toista kautta. Nyt kaveri asuu siinä aika lähellä, sanoi, että se on niiden talossa purruu yhtä naista, että se oli juossut sieltä pihalta ja käynyt suoraan kiinni. Mä ihmettelin, mä kyllä jumalauta mä pelästyin, mutta se ei tosiaan, kyllä se otti tosta kädestä kiinni, mutta ei se edes purru niin, että mitään jälkeen, se piti vaan kädestä kiinni. Meilläkin oli tänään sen meidän toinen Rottweiler oli aina äidille ja Petrille. Mutta se on koulutettu edes. Se oli narkku, että se oli se Lilli oli hirveä kiltti. Sitten oli se Matti, joka oli joo, ja mä olin kouluttanut se kyllä niin hyvin silloin heti ihan pennusta lähtien. Se oli kato meillä semmonen, se tuli meille semmoiseksi sijoituskoiraksi, kun ei ketään myynyt silloin, just silloin kun mä olin soittanut tai myynyt. Ja siinä on aina semmoinen ehto, että sit sä saat sen koiran omaksua, teet tän 1 pennut kasvattajalle. Ja saat siitä niinku 1 pennun, jos haluat, mutta eihän me otettu siitä mitään pentua. Se vaan sitten annettiin tehdä 1 pennun. Mä muistan, kun se oli mutsi ja Paijalonhan hoidossa. Silloin kun mä tulin, kun meillä oli painot vielä siellä kellarissa. Mä tulin hakemaan avaimista, mä katsoin, että teidän auto ei oo siinä. Sitten mä ajattelin, että mitäköhän se koira sanoo, kun mä tuun ovesta sisälle. Se varmaan sanoo aika paljon. Se ei sanonut mitään. Se makas, nosti päätä, katsoi, aha. Mä otin avaimet ja lähdin, kun joskushan tekee sitä, että ne päästään sisälle, mutta ei ulos. Sehän on yllättävää. Mutta tosin mä en tiedä, voisiko se muistaa, olihan mä sen ehkäkin, mutta en varmaan kuin kerran ja siitä oli aikaa, mutta mä en tiedä, voiko ne muistaa niin hyvin. On ja kato, sun hajuis oli jotain, joo, sun hajuis oli jotain tuttua. Joo. Koska se ei niinku reagoinut, kun mä avasin oven, mä katsoin se, kyllä sen verran, että se nousi sieltä ja katsoi. Sitten se katsoi mua vähän aikaa, sitten meni takas makaamaan. Röt vai Rottweiler? Es war manchmal schon, no. Die sind mir unheimlich. Ja, aber das war manchmal wie so ein Sinikka. Niin siellä oli käynyt vuotamista, se ei ollut päästänyt sitä ulos, oli se päästänyt sisään. Eikö se oli käynyt ja tehnyt mitä piti tehdä, mutta ulos sillä ei ollut sitten asiaa. Niin, Lilli teki meidän vesisään. Se vesisään on korjannut. Joo, se kuulemma tekee sen. Nuohoja ei pääs kuulua. Nuohoja ei kans päässyt, kun se kuvitteli, että se vie meiltä jotain. Niin se otti noin venttiilit tekee. Sen piti mennä puhdistaa ne olot. Se mulkin kävi silloin, sit mä ajattelin, että mä pääsen ulos, mä siellä lukemaan siihen, että kyllä se joskus sitten. Voi Pepe. Mutta ei se tossa ei se reagoinut kyllä. Ei, kyllä se haistoi kato. Kyllä se tiesi, että sä niinku kuulut siitä. Ja kato tyylistä, millä tulee sisälle ja kaikki koira vaistoo, että toi ei tuu niinku salaa sisälle. Spencer kyllä niinku, se päästää varmaan sisään niinku kenet tahansa, kuka vaan haluaa tulla sisään, häntä vaan heiluu ja mikä kun räpsuttaa, niin mitään ongelmaa. Ja sitten kun lähtee, niin se yrittää ensin päästä ulos ja vielä se pääsi niin, että Jonni niinku sen kyllä, se rappuja vaan alas täysin, ja sitten Jonni meni hissillä alas ja tuli vastaan, ja sitten sai sen takaisin ylös. Joo. Se oltiin tänään Seinäjoessa ja se oltiin tänään. Ei, no ei. Siinä oli 2 pientä tyttö, tuli 2 pienen koiran kanssa. No sitten kun mä tulin Erikosta, niin ainakin Seinäjoessa alettiin sitä koiran rapsuttamaan. Lausku, joka tuolla lähti. Tyttö oli laittanut kiinni, ne oli päässyt silti ja nyt sieltä rapusta tuli yksi nainen yhden pienen koiran kanssa.
Mua roukkuillaan 2 se koira kimppuja. Ja meni, ja sitten tyttö tuli heti, mutta kun lompakko, joka putosi tytöt vaarasia ja kaikki ne meni. Se oli meidän vika, Joo. Ich habe jetzt gelesen im Internet, auf der Seite von dem Verein, Joo. haben Sie jetzt eine Hündin, eine Mischlingshündin, die ist 10 Jahre alt. Und manchmal dürfen die Kinder aus der Nachbarschaft mitfahren.